Yrittäjyys on erittäin tärkeä koko meidän yhteiskuntaa eteenpäin kantava voima ja haluamme kannustaa siihen kaikilla tasoilla. Me TEM-konsernissa päätimme elää, kuten opetamme. Rohkaisemme omia työntekijöitämme yrittäjyyteen ja annamme halukkaille tukea. Maailman muuttuessa myös virkamiehen on pystyttävä ajattelemaan ja toimimaan yrittäjämäisesti. Meille koko työelinkeinoministeriön konsernissa on tärkeää edistää sisäistä yrittäjyyttä. Tuossa uudessa hallitusohjelmassahan myös nostettiin virkamiehille uusia hyveitä. Innovatiivisuus, uudistumiskyky ja kokeilukulttuurin edistäminen. Halusimme kuulla työntekijöiltämme, miten voimme madaltaa yrittäjyyden kynnystä ja rohkaista jokaista sisäiseen yrittäjyyteen. Täten järjestimme 4 työpajan kiertueen ympäri Suomen. Työpajat järjestettiin Helsingissä, Jyväskylässä, Turussa sekä Oulussa ja niihin osallistui 42 henkilöä niin ELY-keskuksista, TE-toimistoista kuin TEMistäkin. Työpajoissa ideoitiin ja keskusteltiin yhdessä halki toimialarajojen. Mukana oli myös ELY-keskusten ja TEMin ylintä johtoa. Tuloksena saatiin runsaasti materiaalia yrittäjyyden ja yrittäjämäisen toiminnan edistämiseksi. Olemme juuri vastaanottaneet nämä työpajojen tuoreet tulokset ja täällä on mieletön määrä hyviä ideoita, joita saadaan tästä heti jo eteenpäin. Tulee hyvään aikaan, kun hallitusohjelmassa pyydetään meitä edistämään kokeilukulttuuria. Täältä varmasti löytyy sinne eteenpäin annettavaa. Sen verran jo tässä päätimme, että yksi idea lähtee jo heti syksyllä toimeenpanoon, eli tulemme järjestelemään ideakilpailun, joko uusia liiketoimintaideoita tai sitten tähän meidän sisäisen yrittäjyyden kokeiluihin ideoita. Raati valitsee syksyllä voittajan ja tuemme kaikin mahdollisin keinoin antamalla työaikaa, sparraamalla ja kaikilla meidän konsernin muillakin tukitoimilla. Se on just näin. Tämä oli hieno juttu ja tästä on hyvä jatkaa.